Siinä jää varaa vielä viimeisenkin ja Norja tulee. Ei olekaan nyt Nordhy yhdessä kasassa ja sieltä Nordhy pääsee toki esille paremmin. 17 ja 15 perinteisille häntä ei edes valittu mukaan. Että hän on maailman paras tasapyöntiä maalisuudella. Mäen Harjanteelle vielä löytyy. Tuossa kohdassa kuntoilija on jo aivan lopen uupunut tässä, mutta nämä huippumiehet, nämä jaksavat. Ja siinä no kolmantena, ei suoraan kun menikin. Kyllä, Sami Jauhojärvi laskee Suomen pärit ensimmäisenä tänne maalialueelle. Jauhojärvi on hiittänyt tämän toisen kierroksen jälleen upealla tavalla. Suomi pääsee hienosta paikasta kilpailuun. Ja nyt Iivo Niskasen ei todennäköisesti Iivo Niskanen kakkoseksi. Saksa kolmas ihan kannoilla, Ruotsi metrin jäljessä ja seuraavana siihen sitten kuuden Lekka. Sveitsi samoin myös mukana erinomaisesti ja Norja. Näin ollen järjestys Venäjä, Suomi, Ruotsi, Saksa, Kazakstan, Sveitsi, Norja. Norja seitsemäntenä, USA. Kun saat 33 000 euroa. Yrittäjät tekevät noin neljänneksen enemmän työtunteja kuin palkansaajat. Selviää Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen raportista. Päivästä toiseen. Tänään on keskusteltu jo lapsilisäpäätösten muuttamisesta. Me kuulemme ajantasassa Valtiontalouden tarkastusviraston arvioita. Pelastusoperaation henkilöt ovat luolassa sisällä, mutta varsinaista nosto-operaatioa ei ole vielä aloitettu. Miten tämä operaatio on toistaiseksi sujunut ja minkälainen on ennuste? Mitä tästä eteenpäin? Ilmeisesti ihan hyvin, ei mitään ole ainakaan tullut meidän tietoon mitään, että olisi ollut epäonnistumisia tai muuta, mutta hyvin. Tuossa jopa uutisissa äsken kerrottiin, että Norjan poliisi on kiittänyt näitä sukeltajia yhteistyöstä. Onko suhtautuneen tosiaan näin myönteistä? Kyllä se periaatteessa on päässyt, oli ihan näin myönteistä, että ovat tyytyväisiä. Quincyn erin 6-3-6-2. Nieminen ei vielä saanut itsestään irti parasta suoritusta, mutta... Thank you.
että mikä tämä on? Mikkeva. Mikkeva. Kamalan näköinen kolossi. Eivätkä amerikkalaiset tai muut naukuttaisi enää meille. Eläkeläisrouvat sanovat. Vieressä seisova pyhimyksen etunimikaima toivoo lapsilleen ja lapsenlapsilleen parempaa tulevaisuutta. Чтобы у нас было... Asunto on meripoika.